Marko Riihimäki, kausi 2019 on saatu päätökseen ja uusia tuulia suunnitella kaudelle 2020. No joo, ensi vuodelle meille tulee, joka on myös nuo nuottiluokat, mitä on aikaisemmin kyselty, ja 20 luokkaa on, ja sitten palataan takaisin ensimmäisen vuoden kuvioihin, että sarjalaiset ja muut kilpailijat ajavat samassa luokassa, niin pysyy niin kuin luokkamäärä kohtuullisena jokaiselle kilpailujärjestäjälle. Minkämoisia odotuksia uudesta kaudesta on? Tässä vaiheessa on vaikea sanoa, että miten nyt otetaan vastaan. Aika laajalla alueella on 8 kilpailua. Kilpailumäärä kasvoi ja 6 lasketaan pisteisiin. Ja toivona on siinä mielessä, että joka alueelta pääsee myös paikallisia sitten sarjalaisten lisäksi mahtumaan ja kilpailuihin mukaan. Ja vuonna sitten nähdään taas, miten tilanne näyttää, että tammikuun 15. päivä päättyy ilmoittautuminen. Nähdään, kuinka paljon sitten osallistujia. Tänä vuonna oli oikein positiivinen yllätys, 160 joka oli mukana ja 138 pääsi pisteille. Voi sanoa, että Suomen suurin rallisarja. Aloitetaan Sonkajärveltä 25.1. ja viikon päästä siitä tullaan Leivonmäelle. Sitten on Torniossa ja sitten talvikauden päättää sitten tuo Suomussalmen kilpailu. Ja sitten kevätkausi alkaa ja tämän vuoden tuttuun tapaa Ikaalisista. Sitten uutena paikkakuntana tulee Juuka. Sitten on Nivala ja viimeinen osakilpailu on tällä hetkellä nimetty Keski-Suomeen. Paikkakunta on jätetty vielä arvoitukseksi, että meillä on uusia suunnitelmia, katsotaan miten me saadaan ne toteutettua. Eli sarja elää ja voi hyvin? Joo, ei. Mulla on voisi sanoa, sääntömuutoksia ja keskusteluja kilpailujärjestäjien kanssa ja kuljettajien kanssa keskusteltu ja pyytänyt paljon mielipiteitä ja sieltä ollaan yritetty tämmöistä kultaista keskitietä taas hakea, että joku asia vaikuttaa toiseen ja toinen tykkää, toinen ei tykkää, mutta palautetta otetaan vastaan, katsotaan mitä tulee.